Ei muuta kuin Liettuan nesteelle sitten. Siinä on liettualainen pullonkerääjä. Hän vie pullo, että hän pääsee parturiin. Puolessa odottaa kaunit parturineidit. Sinua ja minua. Mutta ensin täytyy tehdä vähän töitä. Jätski, suklaata ja varmaan lihotaan matkalla Puolaan 100 kiloa taas. Hello. Passport control. Aha. Whereabouts? Okay, thank you very much. Okay. Please to go. That way. Put the decision. Okay, thank you. Ei taaskaan kattonut mun naamaa. Ei niin. Kattokaa tätä mun ikkunaa, mä näen tästä enää mitään kot läpi. 3,5 tuntia ajettiin, melkein 400 kilsaa. Mitä helvettiä? Miksi mä en tästä kääntyis vasemmalle? Miksi tää käskee tuolta mennä? Kuitenkin täällä on edessä ruuhkaa. Ei saa, kyllä mä en luota tähän pätkääkään nyt. Mä vedän tosta vasemmalle, vaikka siinä ei mitään järkeä. No tää on kyllä sitten aivan jumissa. No niin, selvä. Joo, en mä pääses risteykseen. Mitä mä nyt teen? Hei! Et sä voi siihen tulla. Tai sit sä voit. Tuli just 12 minuuttia lisää. Ei se mitään, mä oon henkisesti valmistautunut tähän. Joo, no voi helvetti. Kyllä kestää. Tästä lähti joskun aina tohon navigaattorin saakeli. Jos nyt tuolta kiertää. Ja mikä toi on vielä edessä, niin ei saakeli. No mitäs tuut perjantaina 4 aikaa Varsovaan? Joku lähtee kävelle kotiin selvästi. Minä menen kävele kotiin. No älä mennä sitten, ole hyvä. No vartis liikuttu 10 metriä. Täällä autot syttyy palaamaan. Siellä ei toimi toi flekti kauhean hyvin. Ei tästä oo kyllä yhtään mitään. Suomalaisilla menee just hermot. Terve Puola! Hei hei! Mut tää vie paljon pitemmälle. Eikä tuota nyt mistään muualta perhana pääse. Se on varmaan just tää. Tossa on niinku resepsia. Tää on niinku hyvä, mutta mikä toi ääni on? Onks tää joku juna? Mut mitä etelämästä tullaan, niin sen paremmalta nämä paikat alkaa siis näyttää. Ja tää on taas jälleen kerran toistaiseksi paras mesta, missä me ollaan oltu. Todella pidän tästä miljööstä. Todella paljon pidän tästä kämpästä. Me palaamme siihen kämppään kohta. Kattokaa tätä meidän puskuria. Pari itikkaa tullut siihen. No eikö helposti. Taitaa Saksa mennä finaaliin. Olemme täällä Varsovan, ei todellakaan ihan keskustassa, mutta vähän kauempana. Löydettiin tämmönen shortcutti. Nyt mennään hakemaan ruokaa, jos saadaan sellaista. Mitä menee, Jossu boy? Hyvin menee. Good.
having a look around this place. So beautiful. Ja tänne vaan tultiin 300 metriä käveltiin. Hei, tällä pärjätään pitkälle. Kippis. Nää puolalaiset mimmit tuolla vasemmalla ihan kuumana meihin. No, pitihän mun nyt sit käydä vähän tekemään tuttavuutta puolalaisten mimmien kanssa. Toki mä koitin ovelasti kysyä lähiseudun baareja ja Suomessa se joskus kyllä toimii. Nyt näitä vaan oli mulle ihan liian monta. Tunnusluku, sitä ei näytetä tietenkään. Ei. Onneksi tää nyt? No ei. Dale. Ei tää vaan tunnusluku. Ei tää toimi. Mikä tää edes on? No niin, ei me tarvita. Ei me tarvita yhtään mitään. Tässä on siis meidän sängyt. Tervetuloa tämmöiseen huoneistoesittelyyn. Täällä on siis meidän makkari, joo. Tää on siis meidän keittiö ja täällä on sitten olohuone. Ja voit sä laittaa nää sun kamat jonnekin, tiedätkö? Pakit pakettiin, onko selvä? Älä näytä tyhmältä. Noniin, sä oot saanut kaiken haluamassa. Pidä huoli siitä, että täällä ei käytävällä yhtään tavaraa enää. Piste. Onko selvä? Täällä on hämähäkkejä. Täällä meidän kämpän vieressä. Aika monta. Ja tossa on aika iso spideri. Mutta ei vielä mitään toi. Ne pääsee tuolta sisään, jos me halutaan. Tai siis ne haluaa. Niin, ne pääsee ihan joka paikasta tänne, jos ne haluaa. Onkohan täällä spidereita jossain muuallakin? Ei ne meillä varmaan mitään pahaa. Ei, mä en tykkää spidereista. Miksi? No kun puolalaiset spiderit on niin paljon isompia kuin suomalaiset. Tulikin sadepäivä tästä päivästä. Tuli pelipäivä. No sinuhan se hymyilyttää niin. Jee, en mä pelannutkaan tällä matkalla vielä. Päätettiin silti lähteä keskustaan kattoo, miltä Varsova näyttää. Olin vähän yllättynyt siitä, että Varsova näytti niin siistiltä ja hyvältä. Ulkonäöllisesti se ei eroaisi yhtään muistakaan Euroopan pääkaupungeista. Nyt on mielenkiintoista taas, että missä täällä saa parkkeerata ja missä ei. Täällä on kaikki muutkin parkkeerannut, vaikka ei nyt hyvältä näytä toi merkki, mutta toisaalta tässä on myös P-paikka. Ja tässä oli ainoa parkkipaikka, minkä puoleen tuntia löysin. Tää nyt vedetään sitten tähän pienellä riskillä. Itse sä näytät hyvältä.
Someone has slept here. Haluatko tietää totuuden? Totuus on se, että mulla on hajukaan missä meidän auto on. Nyt me ollaan eksyksissä. Niin. Tää on ihan vieraan näköistä seutua. Huhhuh. Mulla on jalat ihan rikki. Eikä mitään hajua missä me ollaan. Helvetti. Tuolla on kohde ja tuolla ollaan me. Oltiin aivan vikasuunnassa. Oi, me löydettiin meidän auto aina ihan alle. Tuolla meidän soturi. Meidän taistelualus. Täällä on kaikki niin samannäköistä, että eihän tämmöstä paikkaa olisi ikinä löytänyt. Onneksi oli joku screenshotti kartasta. Mulle 70, sulle 30% video. Noniin. Katos nyt. Teki Liudmila erittäin hyvää työtä. Myös hänelle. Jätin parturssio niinku huomaat. Yeah. 3 päivää riitti Varsovassa. Oli aika lähteä jatkaa matkaa etelään päin. Pikaisesti tässä kylppärikin kuvataan, koska se ansaitsi sen. Ja tää Hana-ratkaisu on aika mielenkiintoinen. Tämmösiä hanoja mä ainakin kaipaisin Suomeen. Okei, rupee vähän tuntua tässä tää lähtemisten määrä. Onks tää nyt 4. lähtö ja reilun viikon sisään, niin nää on vähän hajottavina aamut, kun pitää aina 2 tuntia ryskätä autoa ja siivota ja en ole oikein tiskausihminen muutenkaan, mutta joo. Tää mesta oli loppupeleissä ihan mukava. Tykättiin, erittäin hyvä atmosfääri täällä. Pidän erittäin paljon tästä, niin kuin sanoinkin, mutta on siellä miinuksiakin sitten. Eli se, mistä taas valitetaan, niin on se, että siellä ei edelleenkään ollut uuni ja astioita on aika vähän. No kyllä mä niitä aika kovasti kyllä näköjään käytinkin, mutta niitä saisi olla kyllä enemmän astioita ylipäänsä. Mitäs muuta valittamista? No eilen kuului sitten vähän ääntä tuolta seinän takaa. En tiedä miksi, luulin, että ei ole ongelmaa nämä seinät, mutta kyllä sinne joku porukka tuli ja kuulukin äänet, niin sit pakko vähän jälleen vähentää. Plussana tietysti erittäin kaunis tää seutu, erittäin laadukkaat sängyt, erittäin laadukas kylpyhuone, oikein viihtyisä. Elikkä nyt sanotaan sitten hinta-laatusuhde maksoi kuitenkin enemmän kuin aikaisemmat, elikkä hinnan näette tässä, en muista sitä nyt ääneen, mutta tää oli vuorokaushinta, jotenka 3,75/5 tulee hintalaatusuhteesta. Ja sitten mitä annetaan tästä kokonaisarvosanaksi, niin 4,1/5, eli kärkeen nyt menee toistaiseksi joka tapauksessa pienestä puutteesta huolimatta. Niin viihtyisä oli kuitenkin tää mesta. Ja vaikka tästä on matkaa vaikka tästä on matkaa Varsovan keskustaan, niin aina muistettava se, että siellä ne hinnat on sitten aivan eri luokkaa. Eli tämä etäisyys nyt pitää jo huomioida, että vaikka sinne ajaa vajaa puoli tuntia, niin ei itketä siitä. Joo, eli täällä on 5,49 slotia per litra, se on euroissa peräti 1,2, eli huomattavasti halvempaa bensaa kuin Suomessa. Like the fire in a cheetah, like a star about to fall, a fever rush. Ja taas oli muutaman tunnin ajomatka, nyt Etelä-Puolaan Krakowan lähettyville.
nopeus noussut 120, mutta kaikki menee silti musta ohi. Black and blue. Can't explain what she really is. Can't explain what she really is. When she said, Sen tajusin justiinsa, että yhtään järveä tai jokea mä en oo nähnyt kertaakaan Puolassa. Mutta täällä on kivaa. Mä viihdyn. Kato kirkko. like a beat getting stronger. Feel the air around her. Dance like a falling leaf. Ja tässäpä sitten Joshuan kuvaamana uuden kämpän läpikäynti. Tää on kyllä siistiä, kun on oma makkari ja käynti omalle takapihalle. Oh yes. No, eihän nyt takaovesta sisälle tulla noin vaan Joshua. Joo, ja täällä oli sentään uuni, pesukoneet ja lupaavasti astioita. Ja vihanneshöylä, jota mä kyllä käytin juustohöylänä. Noniin, nyt ollaan taas jännän äärellä. Tää savuttaa tää meidän uuni täällä. Onks tää onks täällä palohälyttimiä? En ainakaan näe. Nyt se edelleen savuttaa. Mutta kun sammuttaa se paska. Sammu. Ei tää sammu. Stop. Oh fuck. Oh shit. Ei tää kyllä oo mitään savuhälyttimiä niinku missään. Ei oo. Pidetään vaan ovet auki. Se sit siitä ruuasta. Tolla ei niinku voi tehdä mitään. En tiedä miksi se kärryää. Nyt sieltä ainakaan tuu enää savua. Siellä on savua. Oikeastaan voi sanoa, että 3 tunnin työn jälkeen niin päästiin syömään. Tää yksi vetää vielä tätä. Tuolta se näytti munkin lautasella, mutta eikö se ole hyvää, Jossu? Tää yksi täällä vaan pelaa. Kello on paljon. Alhan tulla sekin nukkuu. Niin, fakta nyt on kuitenkin se, että tossa kun koko ajan vaihdat paikkaa ja uudet tavat joka paikassa ja koetat selvity päivästä toiseen, niin ei siinä välttämättä ihan hirveästi ehdi nauttia niinku toisista maisemista ja niinku meiningistä. Sit sun pitää tehdä sun työt kuitenkin täältä käsin. Niin tää päivä osoitti just sen, että työn tekeminen ei tosiaankaan mitään helppoa. Ja jos se menee vaikeaksi, niin sitten ei tosiaankaan yritys tuota rahaa. Ja jos ei tule rahaa, niin matkanteko tyssää siihen. Tässä on tää varsinainen museon rakennus, mutta sinnepä pitää ostaa liput yli viikkoa aikaisemmin tai sitten pitää maksaa 120 zlotia per naama, että pääsee puolalaiseen opastettuun kierrokseen. Ei oo siinä mielessä mitään järkeä, mutta katsotaan löytyykö täältä jotain muuta. Siellä olisi ollut meidän mestat, mutta eipä me päästy sinne. Auschwitz oli Natsi-Saksan suurin keskitys- ja tuhoamisleiri Puolassa, jossa toisen maailmansodan aikana murhattiin järjestelmällisesti arviolta 1,1 miljoonaa ihmistä. Pääasiassa juutalaisia.
Kun toinen maailmansota oli ohitse, selvisi hirvittävät teot. Niitä voidaan pitää ihmiskunnan julmimpina tekoina koskaan. Vaikka me ei päästy sisälle, niin tuo näky oli edelleen jotenkin hirvittävän kammottavaa. On vaikea sanoen kuvalla, millainen fiilis tuolla on. Silmän kantamattomiin parakkeja, sähköaitaa ja hirvittävä menneisyys. Löytyykö mitään? Mitäs tommoset sun housut niinku maksaa? 179. En mä nyt tarvitse mitään. Se olisi niinku 40. Tultiin tämmösen hienon ravintolaan. Käytiin nostaa vähän Jussulle-tuotteita. Alennuksien perään mekin mentiin. Ei oo paljon halvempaa kuin Suomessa, mutta pieni ero. Mutta tää on kyllä kivan näköinen paikka. Tommonen sitten jysähti. Sulla on tortilla ja mulla on burrito. Ei paljon eroa. Ei. Me on vaan niinku pantu eri päin lautaselle. Nami. Siinä on Kinder-jätski hässäkkä. Voi hyvänen aika. Kuka siellä on? Morjens. Kuka se sinä oot? Moi. Joo, sä tuli vähän väärään osoitteeseen nyt. Mitäs me päästä sut sisään? Mä pääsen eroon susta. Minä oon täällä, että päästä mut sisälle. Ne. Voi mahato sun kanssa. Nyt sä tuut tänne toiselle ovelle, kun mä paan sieltä verhot kiinni. Niin. Mä sua just rapsuttelin. Niin. No niin, kyllä mäkin haluaisin, mutta kun en mä voi päästää sua. No en voi. Heippa. Olit loistava koti. Voi vitsi, jos paljon tärkeä tämmönen. Ehkä mulla joskus on mut parempi. Moi. Jee. Meillä on oma autotalli täällä maan alla. Tää on hieno. Tai ei nyt maan alla, mutta talon alla. Mä tänne tavallaan maankin alla. Alright, saatiin just kokea niinku paras paikka, mitä on matkan varrella ollut. Niin, eli miinuksina tosiaan pikkusia puutteita tuolla oli. Keittiön altaan hana pikkusen roikku siinä, eli siinä oli vähän vikaa ja uuni savutti ja tietenkään ei ollut palovarottimia ja tietysti ilmastointi oli mitä oli. Mutta sitten plussana erityiskiitos sit siitä, että siellä oli kyllä äärimmäisen viihtyisä tunnelma, tunti olonsa kuninkaalliseksi. Ne ikkunat oli makeet, mitkä meni kiinni nappiin painamalla, eli ei tiennyt onko yö vai päivä, kun veti noi sähköiset sälekaihtimet kiinni. Ja ääniä ei kuulunut, ei mistään, omat sängyt, oikein oma vuodessohva siellä lisäksi, sitäkin kokeiltiin. Mielettömät suihkut, WC-tilat, aivan loistava paikka. Hintalaatuisuuden menee kärkeen tällä hetkellä, eli ehdottomasti annetaan siitä 4,5/5 ja sitten yleisarvosana 4,75/5, eli melkein täydet, mutta pikkusen vielä parantamisen varaa, mutta erittäin hyvä paikka. Tänne kannattaa ehdottomasti tulla, jos Etelä-Puola olette tulossa. Ja me jatketaan matkaa vielä etelämmäs Puolaan. Katsotaan miten sit siellä käy. Jee. No niin, kävin just Lidliin palauttaa noita pulloja ja tölkkejä ja ei niistä kyllä paljon osaa. 10 zlotia per tölkki.
Mut kyllä mäkin luulin, että pullonpalautusta ei ole oikein missään muualla kuin Suomessa, niin kyllä nyt ainakin joka maassa on ollut Puolaan asti. Toki puitteet on vähän surkeammat, että siinä on semmonen pikku kontti, missä on paikka, mihin sitten näitä pulloja työnnetään, siis automaatti. Pikkusen vielä ontuu toi nyt homma, siellä ei minkäännäköistä roskista ensinnäkään ole ja toisekseen niin käsienpesupaikkoja eikä mitään ole tämmöisiä järjestetty, että taitaa olla aika vähällä käytöllä vielä. Mutta mä luulen, että se on aika uusi juttu täällä Puolassa. Luulen, en tiedä. Mikäs siellä näkyy? Kato. Wow. Mikä siinä on pielessä? Maistuu paskalle. Mikä? Kaikki. Mutta kyllä näissä kelpaa näissä maisemissa tietysti. Sekä kokismuki että kahvimuki. Mistä joutuu maksaa? Come on. Tuossa ainakin. 29 slotia. Pienestä kahvipurkista. Mitä täällä tapahtuu? Mitä toi äijä tekee tuo kopissa?